Lauantai huomenta tukka ei todellakaan hyvin. Mä vietän semmoista tosi niinku leisiä aamua, tämmöistä aitoa, rauhallista. Mä oon vaan nauttinut niinku tästä elämästä tänä aamuna. Ulkona sitä lunta ja toi ihan paska tuo keli. Kiitollisena, että saa olla sisällä täällä kotona. Mä mietin, että mä en kuvaa tänään, mutta tästä tää on tää tupeen tekeminen kummallista. Että sitten kun niinku, sen kuitenkin haluaa pitää niinku sen mahdollisuuden, että no voihan mä kuvata aina kun mä haluan ja mitä mä haluan. Niin näin tässä taas kävi, että kello on 10 aamulla, niin 2 tunnin aikana mä oon jo muuttanut mieleni, että kyllä mä nyt vähän voisin kuvata. Mä nukuin 7:30 asti niin, että Laura oli jo noussut puusepän kanssa ylös. Ja Laura tuli kysyä multa tuolla tuonne makuuhuoneeseen, että äiti, rakastatko sinä minua? Mä ilmeisesti nukuin niin pitkään, että se alkoi epäillä, että äiti ei enää välitä meistä. Joo. Nousin ylös ja paistelin perinteisen munakas aamiaisen itselleni pinaattiletuilla. Ja nyt mä teen näitä. Enkä oo suunnitellut yhtään mitään. Syön ehkä niitä lihapiirakoita, mitä ostin sieltä Jyväskylästä, niin tää piirakan syön tänään. Ja puuseppä näytti tuossa syövän kanssa ja hyvin maistu. Eilisestä pizzasta, kun söin päivälliseksi, niin verensokerit oli jotain 7,4, että ei noussut liian ylös, mutta söin kohtuudella myöskin sitä pizzaa. No niin, tässä tää nyt on diabeetikon lounas taas. No ei vaan, eihän mä näitä nyt ihan joka päivä syö. Lihapiirakkaa, sitten laitoin sinne kermajuustoa ja näitä kivikylää, mitä mä ostin sitä autosta eilen, niin nakkeja 3 kappaletta. Pistän sen nyt mikroon ja sitten mä otan sen mikrosta, niin mä laitan vähän salaattia tähän kaveriksi. Maito. Puuseppa toi mulle pohjoisesta tämmösen revontulikupin. Join tänä aamuna tästä ekan kerran kahvia ja nyt mulla on siinä lounasmaidot samassa kupissa, koska en viitsi tehdä tiskiä. Laitan tätä salaattia tänne vähän niin kuin pitaleipää. Viitakankaalainen koti mättöpiirakka eväs. Paitsi kaikki muut aineet löytyy Viitasaarelta paitsi tämä piirakka. Mä laitan siihen vähän salaatin kastiketta. Nui! No niin, tää on kyllä Insta-kuva-arvone tekele. Laura leikki vauvaleikkejä täällä. Lauralla tulee nukke ja sit toi on Lauran sedän tekemä tää sänky. Niin joo, Laura leikkivauva nukkuu siellä. Et kyllä täällä kovasti jo pikkusisarusta ootellaan. Nallekin on. Tää yksi vauva on kokenut kovan kohtalon, että Salli on syönyt kämmenen ja jalkaterän. Oi, oi. Sunnuntai huomenta. Lähin katsoa tänne ulos, kun Vainu ulkoilee. Käyhän pissillä käy. Onpas täällä kirkasta. Aurinko on tuolla jossain pilven takana. Jotenkin tosi kirkasta silti. Eilen kun ei ollut mitään suunnitelmia, oli vähän semmoinen laiskapäivä, niin sitten on kuitenkin aina olemassa se pitäisi tehdä lista, niin mä oon nyt tänään tehnyt sitä pitäisi tehdä listaa. Eli pessy astiat koneella ja pyykit pyörii ja mitähän kaikkea, miettinyt tulevaisuutta, että miten sitä työllistä sitten sen vuoden päästä, ettei vaan tarvitsisi palata sinne hoitotyöhön. Hoitotyössä itsessähän ei mitään vikaa silleesti, mutta mä en tykkää siitä, se ei sovi mun pikkulapsiperheeseen se vuorotyö. Niin ei mikään määrä palkkaa, ei korvaa niitä iltoja ja juhlapyhiä, jouluja ja lasten syntymäpäiviä, että toivoisin, että voisin vuoden päästä työllistää itseni yrittäjänä. Niin. Sitä aina välillä mietin, että mitenkä se onnistuisi. Meneehän pissille nyt, mene.
Vesi tippuu räystäästä. Me otettiin päikkärit. Oi että, onpa ihanaa, me nukuttiin täällä. Kello tulee jo 4. Tosi myöhään otettiin nämä päikkarit. Laura oli 2:30 aikaa niin väsynyt, että nyt pitää lähteä. Me nukuttiin tunnin verran ja tuota, nythän apsille, lähetään apsille. Ensin syödään kuitenkin kotona vähän välipalaa. Ei tarvi niin ostella. Kivikylän lauantaimakkara. Joo, otetaan leipää ja vähän leivän päälle makkara. Kivikylän lauantaimakkarapötkö on mennyt aika pieneksi. Nyt on sunnuntai, mä ostin tää perjantaina, ettei se kauaa kestä. Tämmöset eväsleivät. Kylläpä nyt on tuuria onnea, että tuo ei oo tippunut. Mä taidan tota jättää auto yöksi tänne tallin ulkopuolelle, koska en ehkä halua huomenna lapioida. Tota. En siis saa autoa tallista, jos toi tulee tuohon oveen eteen. Sitten menoksi. Puuseppähän on siis lähtenyt taas pohjoiseen viikoksi. Ja joku tyhjä paikka pihassa, autopaikka. Minä ajan tämän Toyotan tuohon Puusepän auton paikalle, kun me tullaan. Joo? Kyllä me nyt lähdettiin apsille. Bensaa tankkiin. Kattokaa. Tämähän on melkein, voi sanoa, että ihan tosi halpaa. 1,89 litraa. 95.27 litraa mahtuu tankkiin. Alright. Oikeasti olen tosi kiitollinen tuosta bensahinnasta tänään, että se oli noinkin edullista ja oikea pistoolikin sattui käteen. Siis mä en muista, onko mä kertonut koskaan teille, mutta viime kesänä, kun mulla oli niitä 60-tuntisia työviikkoja ja mä olin aivan niin kuin puhki sitä mun vuorotyöstä, niin tuota, mähän siis tankkasin kerran niin 50, yli 50 litraa bensaa, niin semmoiseen 100 tonnin sprinteri, dieselmersu, ei se edes hajonnut, kun siinä on semmoiset systeemit, että se aistii se järjestelmä, jos siellä on väärät aineet tankissa. Mutta en mulla missään vaiheessa ole mitään havaintoa, että mä laitoin sinne vahingossa bensaa, ennen kuin sitten kun se hyytyi se auto kilometrin päähän. Niin tuota, siinä kohdia aloin miettiä, että laitoinko mä muuten tänne bensaa vai diisseli. Mulla oli oma auto silloin bensa. Et onneksi tapoin vaan auton enkä ketään ihmistä siinä uupumuksessa. Se on kevät nyt, kun parkkipaikat tulvii ja ei pääse kuin kanootilla. Täällä, tässä oli hieno lätäkkö. Tähän siis positiivista. Käytiin apsilla. Otin tommosen kolatölkin, tuo joku uusi juttu, mutta hyi. Mä annoin Aadan juua sen, koska oli niin paha. Laura otti pillimehuja ja kävi leikkipaikassa. Siellä oli muita lapsia sen verran, että vauhti kiihtyi niin paljon, että mä halusin pois sieltä. Niin emme oltu kauan, eikä mä voinut kuvata mitään, kun siellä oli niitä muita lapsia. Nyt käydään kaupassa. Keksejä Lauralle. Laura lopettanut mielenterveysvanukka, että syö aamulla yhden keksin sen muun aamupalan yhteydessä. Vähän niin kuin jälkkäriksi. Sitten lähdetään takaisin kotiin päin. Minä kävin täällä nyt lähinnä vaan tankkaamassa sitä auto. Että apsilla se kola ei maistunut ja kaupasta, niin otin mä nyt salaattiaineita itselleni. Lidliin noita niitä valmiiksi pilkottuja ja pestyjä. Jäävuorisalaattisekoitusta ja friseesekoitusta. S-kaupassa kotimaista, ja mitähän ne on ne Rainbow tai jotain, suomalaiset versiot noista valmiiksi pilkotuista, ne halpisversiot.
Niin niissä on joku ihme haju, kun sen pussi avaa, niin se haisee niin ihan kemialliselle laitokselle se. Mä en tiedä, mikä nämä Lidlin ruotsalaiset salaattiversiot, niin näinhän se millekään. Mutta koska se haju, niin mä haen Lidlistä. Ja tota, maitoa muutama litra, leiväpussi. Ainakin otti keksejä itselleen paketin. Mulla ei nyt ole mitään hyvää. Kotona ollaan taas. Ei ole vielä tippunut tuo lumi tuolta. Mut nyt puukattilaan tuli ja kello tulee 7 illalla. Alkaa taas tää solo life. Viikon solo life. Ei enää varpaat näy täältä mahan yläpuoleltani. Ruppee ottaa kyllä kunnon päälle tää. Onneksi kohta loppuu nämä lämmityshommat. Kiitos puusepälle, että on tehnyt mulle viikoksi tähän puut. Että se nyt vielä puuttuisi, että mun pitäisi noita pöllejä alkaa pätkimään pieneksi kirveellä itse. Että eihän mun tarvitse sytyttää ja kantaa tonne pesään. Sillain pääsen kyllä helpolla. Kuuskatta 5. Sieltä savuja tulee, jospa se alkaisi. Täällä on 2 astetta lämmintä, niin ei tarvi oikeastaan poltella kuin tuo pesällin. Porkkanoita ja vettä. Mulla tässä nyt välipala. Voi olla, että tää on iltapala. Mä en oo siis syönyt tänään niin kuin mitään oikeaa ruokaa. Mä aamulla paistoin 2 munaa ja siinä oli nakkeja, salaattia ja 3 pinaattilettua. Ja sitten mä söin päivällä mysliä vähäsen ja maitoa sen kanssa. Ja sitten mä söin sen 1,5 leipää silloin ennen kuin me lähdettiin tuonne Apsille. Ja tässä on nyt nää. Siis mulla ei vaan ole niin kuin nälkä eikä maistu. Et tota, eilen söin sen lihapiirakan yhden ja sitten vaan tämmöstä niin kuin välipalaa. No. Ei sitä nyt joka päivä tarvii. Se ei maistu, niin ei maistu. Nyt mä alan katsoa, että paljonko se tuo ruuhkis voitti lotossa. Selkis. Onnea Inkeri lottovoitosta. Enempi se on kuin mitä minä olen voittanut vuosiin, kun mä pelaan mitään rahapelejä. Jossain vaiheessa oli työpaikalla oli Eurojackpot, semmonen ryhmä. Ja tota. Mut sit se, joka aina haki meille ne laput, niin ei halunnut tota enää sitten, kun siinä pitää se tunnistautumishomma joku, niin siihen lähtee. Niin sitten oli niin kuin hyvä syy lopettaa se, kun ihan vaan ryhmäpaineesta kuului siihen Eurojackpottiin, koska ryhmään kimppaan. Koska tuota, miettikääpä, jos olette niin kuin töissä jossain ja kaikki työkaverit on niin kuin siinä samassa lottokimpassa ja sä et oo. Ja sitten ne voittaa. Ja sä oot ainut, joka jää töihin. Niin tota, siksi mä olin siinä, mutta sitten oli hyvä syy häippästä siitä, kun se vähän niin kuin loppui. Mulla oli se mun paketlista, mistä mä puhuin viime videolla, missä oli niitä ruohonleikkuria, kännykkää, läppäriä ja reissulife-autoa ja lämpöremonttia ja mitä kaikkea, niin siellä tota, oli myöskin yhtenä tavoitteena niin päästä eroon kaikista osamaksuista. Lottovoitosta tuli mieleen. Niin tota, mihinköhän tää nyt liittyy? Mitähän mä olin niin kuin puhumassa? Nyt mä muistan, mihin se liittyy se mun osareista eroon pääsy. Et kun jossain vaiheessa, että kun mä oon siis ollut noin 6 vuotta ilman alkoholia, tein niinku pisaraakaan. Se ei ole siis mulle ollut ikinä ongelma. Muuta kuin, että mä oon elänyt silleen, se on ollut mulle ongelma niinku välillisesti, että omassa lapsuudessa niinku aikuiset käytti aika reilusti alkoholia ja kärsin siitä. Ja sitten myöhemmin on myöskin ollut parisuhteessa, jossa avopuoliso alkoholisoitui. Niin tota, ja sitten tuli perheväkivalta ja kaikkea. Ja mun kokemukset alkoholista on lähinnä semmoiset, että se aiheuttaa vaan ongelmia. Ja tota,
en niin kuin halua, en mä niin kuin mitään raittiuspäätöstä tehnyt, että toisaalta, että miksei nyt joku vuosi tulevaisuudessa joskus, niin miksei sitä voisi vetää ihan kunnon perseet ja mä en tiedä millaista se on, mutta mä haluan. Mä en halua, siis mä en tykkää siitä tunteesta, että mä en, niin kuin, en voi lähteä vaikka juoksulenkille tai että mun niin kuin, toiminnot on rajattu, että mä en voi ajaa autoa tai mä haluan olla niin kuin 100% teholla koko aika. Mä en tykkää humalan tunteesta siis. En ole juonut siis vuosiin. Ja sitäkin mä oon niin kuin laskenut, jossain kohin laski, että jonkun kännykän tai minkä lie ostinkaan, että no okei, että kun mä en käy baareissa enkä käytä alkoholia rahaa, niin mä voin sitten laittaa vaikka 50 kuussa johonkin osamaksuun. No, sitten mä lopetin tupakanpoltoon. Niin siinähän kanssa niin kuin oli, että tuli se, että okei, että no nyt kun mulla ei mene rahaa niin kuin röökiin, ja sitten jossain vaiheessa, että mä lopetin myös ne korvaustuotteet, niin kuin niksapurkat ja tällaiset pois, että no niin, nythän mä voin ottaa osari, että kun mä en käytä rahaa tupakkaa, niin mä voin niin kuin ostaa jotain kivaa, ja sitten että mä vähän laittaa niin kuin 50 kuussa johonkin osamaksuun. No se lopetettu viinajuonti ja lopetettu tupakointi ja ne osarit, niin sehän on 100 kuussa. No, ei kaikki. Tässä vielä kaikki, että sitten jossain vaiheessa mä mietin, että jos lopettaisiin takeaway kahvien hakemiseen, että niistä niinku herkästi niinku 20 kuussa tulee, että eihän se joku 4 takeaway kuppia tyyli. Että lopetan niinku takeaway kahvihaun ja voin ostaa jotain kivaa osarilla. Ja tätä rataa. Niin se liittyy tuo, että tulevaisuudessa haluan niistä kaikista osamaksuista eroa. Auton osarilla, tosiaan se vesi-ilmalämpöpumppu on osarilla ja kähän tässä rupeaa nyt osareita olemaan jo sen verran, että. Mutta sitten, no autoja vilppiä lukuun ottamatta ne kännykkäosarit ja mitä nyt on vuosien aikana tullutkaan hommattua, niin totahan tämäkin ollut joskus osarilla, mutta sen mä oon maksanut. Niin kussakin hetkessä se tuntui hyvältä ratkaisulta, mutta ei se sitten enää tässä kohin, kun niitä niin kuin on. Ehkä mä ennemmin kuitenkin niin, että ei ainakaan nyt enempää osareita ja maksaa vanhat pois. Ja sitten jatkossa niin kuin, eläminen on siis nyt kallista, että nyt vaan ei ole osareiden aika. Säästää sitten ennen sitä, mitä säästyy, kun ei polta eikä juo eikä hae takeaway kahvia. Ainakin hyvin harvoin haen, jos haen, kun ei täällä ole, mistä hakisi. Eikä mulla on enää semmoisia, ja siis mä haen niinku töissä ihan sikana takeaway kahvia. 12 tuntia kumipyörillä, niin kyllä siinä niinku erääkin takeaway kahvi joutui juomaan ja syömään myöskin lounaita, että kahdestikin työvuoron aikana, niin ostolounas. Niin vähän silkkaa säästöä, kun ei tarvitse käydä vuorotöissä. Joo, niin sellaista. Mun piti alkuja, että mä en kuvaa siis tänään, ei kun eilen. Sitten mä aloinkin kuvaamaan ja sitten mä oon kuvannut tänään, mitä oon kuvannut tässä tämä meidän touhua. Ja nythän tämä video on jo sen pituinen, kun jossain kohin mä ajattelin, että mä teen tästä nyt sitten useamman päivän vlogin, mutta jätetäänpä tämä nyt lauantaihin ja sunnuntaihin. Ja aloitetaan ensi viikko puhtaalta pöydältä sitten. Tällä hetkellä on kiitollinen, että mökki on lämmin ja vointi on ihan suht ok ja silleesti ei mitään hätää. Jostain syystä mun on ihan onnellinen olo kyllä. Tää on toiseksi viimeinen viikko, kun mun tarvii enää tätä sooloviikkoa niin kuin itsestään hoitaa täällä. Ja mä en voi puhua niistä puolisoni työkuvioista niin kuin mitään, kun he on minun asioita. Mutta mä jännitän ihan hirveästi tässä mukana, että miten ne menee. Ja sitten samalla sitä omaa tulevaisuuttani niin olen pohtinut niin kuin vuoden päähän sitä omaa yrittäjyyttäni ja tällä, että eihän
pelkkiä ovia auki vaan, mitä, niin kuin, mistä kulkea ja valintoja tehdä. Ja kyllä mä aion niin kuin elämäni yrittää parhaani mukaan rakentaa, että mä niin kuin saan itse päättää työajoistani. Ja että ne ei niin kuin syö mun sielua, harrastusmahdollisuuksia ja juoksuharrastajana, niin ei sit tuu mitään, jos voi käydä juoksutreeneillä joka toinen viikko. Se ei kehity, eikä oikeastaan edes pysy yllä juoksukunto, että kaiken kaikkiaan niin semmoinen vapauden tunne tekee mut on kaikista onnellisimmaksi, että mä voin niinku valita, käännänkö mä risteyksestä oikealle vai vasemmalle, että kumpi valinta tekee mut onnellisemmaksi. Mutta mennäänpäs nyt syvällisestä vaikka nukkumaan kohta. Kello tulee 8 illalla. Ja kiitos, kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!